Totta, mulla ei ole noin lautasia vielä. Mistäs meidän ne keksisin? Aluset. Chinapetsi. Noita muuten on sellaisia, että näihin ei ole enää niitä. Nämä saavin välttää nyt aluseksi toistaiseksi. Tästä puuttuu ne. Eli nythän minä ostin niin kuin 3 kukkaa lisää. Leikkelin ne tuot. Tää näkyy tuotakin kastella. Kastella pitää. Joo. Onne noin paljon on kuivannut. Siinä jokunen nuppukin on. Tässä tuohon. Tässä on vähän näitä mausteitakin. Joo. Kävin 3 kukkaa ostamassa. En muista enää tän nimeä. Tää taisi olla kahvipuuja. Joku värijuttu tää oli, mut en muista senkään nimeä kyllä tarkasti. Mut mihinköhän ne nyt mahtuis sitten, että onko tää liian korkea tänne kokonaan? Se voi olla vähän liian korkea. Se voisi olla vaikka tässä pöydälläkin. Ja haluan nimittäin runsautta tähän lisää. Kahvipuu mahtuu siihen vielä. Ja onko se tossa? Saatko se tarpeeksi valoa teille? Täällä on tää flamingo aika piilossa. Se kukkii siinä flamingokin. Sehän ei mahu kokonaan tänne, mutta se toisaalta se tässä kyllä tälleen mahtuu tulemaan. Olisiko se kivempi tuo kahvipuola sitten kuitenkin tässä. Tää rupeaa äkkiä kasvamaan tuosta, että se pitää sitten muualle siirtää. Sitten oli tämä. Vaihdetaanpas vielä näin. Tuossa on vielä jotain. Tuosta saa pitoa kukkia. Tuossa on jännä kuka tuossa flamingossa. Tää tuohon noin. Tulee vähän semmoista erilaista väriä. Joo, sitten tuolle puolelle noita. Aina kattelee mitään. Laittaako äiti täällä kukkia? No, nyt sinne on taas viherikkunalla vähän lisää. Pieniä juttuja. Tuo tulee tuosta eteen. Sitten on kiva, kun on silleen paljon. Runsaasti. Kuitenkin ne saa tuossa valoa. Niin. Ja sitten vähän tuommoista eri väriä. Että kaikki ei ole samaa väriä, niin sekin on kivaa. Sekin on kivaa. Mukavalta näyttää. Pitää kastella taas ne. No niin, tehdäänpäs nyt. Me ajattelin, että tehdään semmonen ruoka, mikä ei paljon maksa. Eli vähän tiellä nuo perunat. No, mikä se aidalla? Harkkuu Artsille, kun Artsi meni saunan lämmitykseen.
Eli siihen pannaan porkkanaa pikkusen itse kasvatettua. Perunaa ja ne pannaan kuorineen. Tulkentaa, jos täällä ei ole jotain mustia kohtia, niin niitä voi vähän ottaa pois, koska kuoren luona on se paras vitamiini. Ja nämä kun on pesty teollisesti, niin nehän on puhtaita, kun on vielä nyt itse pesin niitä. Tässä on mitään. Perunat. Irtomyynnistä maksaa alle euron kilo. Pikkusta alle euron. Makkara. Tuommoista halpaa lenkkiä. Se maksoi jotain vähän toista euroa. Sanoisin näin, että tähän ruokkaan nämä ainekset, niin ei ne paljon yli 2 euron menee. Leipää sitten lisäksi vaan. Yritetään tehdä semmonen oikein halpa ruoka, ihan kiusallaankin. Kiusallaankin oikein halpa ruoka, eli tämähän nyt on ihan tämmöstä uunilenkkiä kotimaista. 1,29 €, olisiko se ollut se hinta siinä. Jos haluaisi olla vielä säästeliäämpi, niin ei laittaisi kuin puolikkaan, eli tämmöisen yhden siihen. Ainakin jos yksi olisi syöjiä vähän. Mutta meitä kun on 2. Valmiiksi laitan nämä nyt tähän. Nyt lentelee vaikka sun minne. Tälleen vaan ihan hienostelematta täräytetään lenkit. Lenkit siihen. Semmoisena, että vähän isoja paloja myöskin siinä. Näin. Perunat saa kiehua. Tulee vähän semmoista omanlaista. No, mikä se Ailalla on? Mikä se Ailalla on Aljalla? Otetaanpa tästä tätä tomaattia sinne. Nää ostin samasta paikasta kuin kukaat. Nää on suoraan tuolta puutarhalta. Nää tomaatit, nää pikkusen paremman makuusia on kuin kaupassa. Tomaattia kannattaisi aina syödä keitoissa ja kaikessa, koska se on terveellistä. Varsinaista sokkuhommaa on tämä.
sitten siihen laitetaan kanaliemikuutio. Vähän musta pippuria. Ja koska makkarakeitosta on kyse, niin katsotaanpas, onko meillä täällä vielä meidän ramiamme. Pitäis olla, mutta missä on? Ei ole tossa. Eikä ole tossa. Tossa. Tää on vähän aikaa kiehu sitten niitä. Tää on hyvä. Makkaran kanssa meerami on meikäläiselle aivan ehdoton. Meerami. Ja yksi mikä pitää myös olla. Mulla on valkopippuri. Valkopippuri. Siinä on pieni napsusuu. No nyt se saa siinä kiehua sitten. Ja tässä kuvaan samalla. Aina tuli kaverit tekemään. Mitäs mulla on tuossa? Tehdään semmonen homma vielä tähän, että lisätään vähän sitä ruokasuutta. Ja laitetaan siihen muutama tumma makaroni. Tumma makarilli. Se samalla pikkusen sitä sausta. Ja jos haluaisin, niin siihen voisi pikkusen ruisjauhoja laittaa, mutta nyt ei ole tuota itse jauhettuja ruisjauhoja. Kaikki meni leipään, joten sitä nyt ei ole. Kansi päälle ja antapas kiehua. Sitten mietin sen omaan tyylini mukaisesti myös, että tähän voisi laittaa tavallista kermaa, mutta nyt mulla on tämmöistä ruokakermaa. Tämä maksoi ottaa 59 senttiä. Se menee sanottaa, että 2,5 eurolla tämän ruoan saapi, jos on mausteita omasta takkaa. Eli tuota, nyt kun nuo vaan tuosta kiehuu. No makkarat. Siitä tulee semmoista sakeita makkarakeiton tapasta. Tuossahan mulla olisi pikkusen, olisi varmaan tätä vielä jäljellä tota B. Mikä tää BBQ kastike tommonen. Tuommoista kastiketta, jos siihen vielä vähän lisää. Ja hieman tulisuutta voi laittaa kanssa, koska ei paljon. Jos haluaisi herrastella, niin tosissaan laittaisi tavallista kermaa. Tai sitten toinen yksi hyvä, niin sulatejuusto. Se on kanssa älyttömän hyvä tuossa. Mutta nyt oli periaate se, että tehdään mahdollisimman halpa ruoka halvalla nykyaikana. Ruoanlaitto kaveri on siinä mukana. Ei teidän luu kiinnostanut. Saisinkos minä tehtyä haarukkaa tuota? Tätä olla hankala. Ai. Hyppi.
suhteellisen, ei ihan vielä ole täydellisen. Siihen voisi laittaa tuon. Suolaa vaatii pikkusen lisää, ei se ihan tota pieni pätkä suolaa lisää sinne. Sanoisin, että se on sillä hyvä. Siinähän ei ollut kuin se yksi pieni kuutio ennestään. Joihinkin ruokiin riittää ihan se yksi lievi kuutio, mutta tuo nyt halusi siihen vähän suolaakin. Makkaroitahan ei sit varsinaisesti hirveästi keitellä, ne vaan annetaan turvota sitten siinä. Hetken päästä lisää ne makkarat. Tämmösen tekemiseen riittää semmonen puolituntinen korkeintaan. Sitten jos haluaa sipulia, niin sipulihan siihen kannattaa laittaa, mutta jos esimerkiksi on kaksi syöjää ja toinen ei syö sipulia, niin se toinen voi ottaa sen sipulin vaikka raakana siihen. Sekin on muuten erittäin hyvää yhdistelmää. Siitä tulikin mieleen, että sitähän kannattaa vähän silputa. Joo. Ja sitten tähän makkarat. Makkarat joukkoon ja sitten voi laittaa levyyn pois päältä ja antaa sen sinne vähän aikaa olla, niin siinäpä se tulee. No niin, konemies sieltä. Konemies artsi syömään. Kiitos, pitää kai vähän tankata väliin. Nyt olisi tarjolla tämmöstä alle 3 euron keittoa. No sehän on hyvä. Tää oli tämmönen juttu tää. Tietysti jos olisi joutunut porkkanat ostamaan, niin olisi se vähän vielä nostanut hintaa jonkun sentin. Juomista ei teidät tarvita kun keittoa. Vai otat sen? Eikö tuo ihan tästä kuulu? Sähän sanoit, että epäterveellistä juo ruoan kanssa, että pitäisi juo sitten ruoan jälkeen. Mieluummin vielä jonkun vaikka puolen tunnin päästä. Semmonen hommahan on. Tomaatit on tänne ihan hyvää. Kuumaa se kyllä, mutta hyvää. Kyllä, minä sanoin, että tää on hyvä. Tämmönen keitto. Se on vähän, vielä otan noita perunoita, mitä minä himoitsen. Oho, mikä annos. Ja sipulia. Tästä sitä passaa ruveta syömään. Sitten se on vielä rakkaan koiran tämmönen pureskelema lusikka. Tämä on parasta tässä. Minä aina syön tällaisille, mitä koira on pureskelema. Aila onkin ottanut se asiakseen, että näitä on tullut lisää, näitä pureskeltuja astioita, tai näitä aterimiä. Miltä se maistuu? Hyvä. Mm. Hyvä on hyvä. Tyttö taisi tulla siihen sinun luoksi jo kahtelemaan. Vähän tämmöistä hapan korppua siihen vielä. Ainoalle minä laitan oman ruuan. Näihin tunnelmiin. Myö jatketaan herkuttelua.